Niin ja tervetuloa uuden videon pariin ja videon aihe olisi motivaatio. Kuten ehkä huomaatte, mulla ei ollut vähän aikaan motivaatiota tehdä videoita. Tilaajia on 253. Ja laittakaa kommentteihin pelejä, mistä te haluatte sitten nähdä videota. Täällä on GTA Vitosta, CSGO, Hitman 2, PC Building Simulatoria, Car Mechanic 2018, Far Cry 2, Euro Truck Simulator 2, Dirt 3 Complete Edition, Amnesia, The Dark Descent, Descent ja Chief Simulator. Joo, ja sitten on PS2:lla aikavin pelejä ja näin. Niin. Joo, ja kyllä mä oon miettinyt, jos mä lopettaisin tän homman kesken, koska tiedän, mun videot ei kiinnosta paljon ketään ehkä kahta ihmistä. Mutta niin. Kyllä mä voin sanoa, että tää taisi olla tässä. Joten mä jään nytten pitkälle tauolle. Mutta muuhun voi ottaa yhteyttä mun someissa, Vilpoe-vlogkaa, Instagramin DMs ja Snapissa. Että niin. Mutta mukavat kesän jatkot, mukavia kesäpäiviä kaikille. Se on Vilpoe vlog täältä erää ja katsotaan sitten, jos mulle tulee jotain mieleen, että voisin kuvailla videoita. Ja niin, ja onhan niitä videoita kasassa aika hyvinkin, mutta no on vaan jaksanut pelata jotain tiettyä peliä ja näin, niin tässä on vaan kaiken näköistä muuta ja näin, niin se story time tulee heti, kun mä saan tämän asian loppuneet, niin osat saattaa tietää, mistä mä puhun, jotkut ei, joten ollaan hiljaa. Yes. No, se oli vlog täältä erää ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Peace.